No niin, moi! Me ollaan nyt täällä Tampereen leirintäalueella. Tää on tämmönen varmaan pienempi kyllä varmaan. Täällä en mä tiedä, tää näyttää vähän samanlainen kuin se Vaasan kämppäalue, mutta meidän piti tulla eka tänne telttailemaan, mutta kaatavalla otettiin tällainen! Kato, se varmaan näyttää siltä, että se on paljon tilaa, mutta todellisuudessa sulkossa. Yksi ikkunasta. Niin ei se oo ihan sen isompi kuin joo. Mä en tiedä missä me ollaan. En tiedä yhtään missä ollaan. Me ollaan Tampereessa. Tampereella! Missä ollaan? Onko se Tampereessa? Tampereessa on, eikö se nyt tajua? Tampere! Mikä? Mennään uimaan nyt. Tuolla oli semmonen ranta. Tässä on Suomen kesä. No sen jälkeen tornadossa ainoa asia mitä kuuluu. Mulla on nyt kysymys. Kumpi on parempaa? Orvo vai Kouvolan lasten? Mä näen meidän auton. Mulla lähtee nyt motopää. Lavon.
laite kati ja mun lempilaite on toi puumi. Pakko sanoa, että mun lempilaite oli toi se Eko. Miten sattuu?